Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan GTA 5 läpi peluuteen. Nyt lähtee käyntiin osaa 11 kaiketi ja jatkaa missä videolla tykkäys, jos haluat tehdä edelleen lisää GTA 5 ja mä eka, että mä menen eka tallentamaan tämän pelin siitä meidän äskeisessä siitä viimeisimmästä videosta, että mä menen tallentamaan, mutta sitten mä otin tämän auto ja sitten mä unohinkin, että tämä on, että kun me otetaan tämä, niin me saadaan sitten tämmöinen tehtävä, niin me tehdään tämä sitten näköjään ekaa, kun me ostettiin tosiaan tuo hangari tai mikä lieni. Meillä on vähän yli minuutti aikaa. Pinkkää lehti, onko tää hemmetti joku japani tai vasta? Okei. Okay. Mä en oo ennen nähnytkään tuota pinkkiä puuta. En ainakaan muistaakseni. Eikö ne päässy siitä? Oot sä tosissa? Kävin tosiaan äsken suihkussa, kun oli niin kuuma, niin mä nyt en taas jaksaa. On virkistävä olo ja aikaa kuvata vähän lisää GTA 5. Okei, mun pitää tuottaa. Come on, come on, come on! Olipa se tarkka, mä menin kokeen sen ympäri vaan. Drive back to the airfield. No, meillä ei näköjään nyt mitään aikarajaa. Ellei joku nyt tuu meidän perään, joku kyttä tai vastaan. Oho! Kukaan ei enää, mä oon Ninja. Mä oon Trevor. Kukaan ei huomaa, kun minä tulen. Paitsi no, kun puhutaan Trevorista, niin kyllä silloin pitäisi huomata. Kun päitä lentää vaan, niin sitten se huomataan kyllä. No tää ei näköjään ollut mikään kovin haastaa. Siitä viime jaksossa tuli joku varmaan 40 minuuttia. Riippuu vähän kun mä leikkaan sitä rampage-tehtävästä, mikä mä tehtiin, kun siinä meni kolme yritystä, niin mä leikkaan vähän se yhden yrityksenäkin pois, niin joku 40 minuuttia varmaan sitä tulee ehkä. Noin. Passet, ground traffic, jotta. Ja mä saan 5 000. Ja mä sain pistolin kerättyä. Ja siinä meni, no, melkein 2 minuuttia. Sekunti jäi. No niin, mä sain 5 000 ja mä tuhlasin tähän, oliko se, paljonko mä tuhlasin tähän? 115 000 vai jotain sinne päin varmaan, en ole ihan varma, mutta mä en uskalla ottaa tota autoa, koska mä pelkään, että mä taas sinne. Triggeraan jonkun tehtävän vai mun auto on tuolla kotona asti. Mä pelin joltakin toiselta auto, mä en viitti ottaa tota, vaikka siinä ehkä oiskin silleen, että siitä ei aukee seuraa tommonen lasti, mitä meidän pitää hakea. Mutta mä haluun mieluusti jatkaa näitä päätehtäviä. Hei, you piece of shit, mä oon! Ai niinkö, kato, hei, nouse! Se pääsee pakoon vielä. Aha. You're gonna beat my ass and I gonna beat yours. Hei. Ota kiinni. Jos sä saat mut kiinni, niin mä hakkaan sut. No, tuu. No, ota nyt kiinni sitä, saakeli. Ripiu. Mä aina haluun tehdä noin, koska ne ei aina mukavasti roikkumaan tuohon oveen kiinni, niin sitten kun päällä vähän kaasuu pohja, niin ne roikkuu vaan siinä mukana vähän aika. Siellä on pirun lentokone. Voisko ampua alas? Trevor on ilmojen haltias. Valtias. Suomen kieli. Liian vaikeeta meikälleen. Täällä on vähän kuolleita puita melkein. Melkein törmäsin. Okei. Ei, tuohon selvästi Trevorin auto kuin oranssi ja kaikki, niin mä otan tämän. Yks vaan röökitavulla, meikä ei oo varo, mä otan sun auto. Ohjo! Hetkonen, onko tämä pakki? Jep. Mitenpä jätit se auto ilman vartiota, jäi vaan röökitavulle siihen. Mutta meillä on Chinese-tehtävä ainakin, että me tehdään se, kunhan mä saan tallennettua, koska mä yleensä tallennan joka kerta, kun mä teen tehtävän, niin mä aina sen jälkeen tallennan. Tai sitten, jos mä teen 2 tehtävää, jos mä yhden videon aikana, niin sitten. No niin,
jätetään se tähän, toivottavasti se ei katoa, paitsi no mun auto on tossa. Ja se on vähän ärsyttävää tässä pelissä, että tässä joskus on sille, että sulla on tehtävä just tässä, että tässä sun kotona, tässä sun, että missä sä voit seivata ja kaikki, että jos sä haluat seivata, niin sä et voi seivata ennen kuin sä teet sen tehtävän. Joka on silleen, että miksi? Syytä peliä, jos feilaat tehtävän. Ollaan menty 13% viimeksi. Tämä on niinku 18,5%, tämä oli viime vuodelta, kun mä pelasin tätä. Taisi olla, että kun mä pelasin itekseni, ehkä. Okei. Mutta meillä ei ole pitkä matka tonne, että me päästään siihen, mihin mä en oo, että päästään ton yli. Ton toisen savein, niin sitten mä en oo pelannut enempää sitten tätä PS4-versiota, kun ton 18% yhteensä. Joo, ja viimeksi tuli, oisko ollut ne paikkerit vai? Niin ne tuli vähän pistää paikkoja uusiksi, tuli, että meikän kämppejä laittoi kaiken uudeksi, uudisti, vähän sisustivat. Minkä mä no, se on tossa edelleen. Hetkonen, mä voisin heittää se mun tonne autotalli, niin onpahan siellä sitten ainakin vara-auto. Noniin. Aukea. Noin, siinä on. Ajetaan vähän syvemmälle. Täällä on oikein sohva, siis oikeesti tää olisi. Mä olisin jopa asua täällä autotallissa, sohva vaan, niin ei. Eiköhän se siitä sitten. Siis kattokaa miten kodikasta on. Mä en ties huija. Mä ihan tosissani sanoin. Mä katsoin, mun auto pöllitti, mutta ei onneksi. Punainen auto, oikeesti revoissa tarvittu, se pitää olla oranssi. Sun pääväri on oranssi, niin sun autokin pitää olla oranssi. Paitsi punainen kyllä on aika kova. Mutta meillä on pinkki sniperi. Kun me viime videossa tehtiin niin, että me tehtiin yksi tehtävä, missä meidän piti hankkia sniperi. Että me pystyttiin suojamaan Ronia. Ja siinä, sitten me otettiin ne kaksi lentokonetta ja puotettiin lastit ja sitten vietiin ne hangariin ja siinäpä se oli. Ei tarvittu tehdä muuta, kun Sefin kanssa ainakin puolustettiin vähän niin, niiltä paikkarsilta tai keitä ne nyt olikaan. Että en ole ihan varma, oliko ne paikkarsit vai joku muu jengi. Ane pois sieltä, täällä on kunnon satelliitti. Mulla ei tule yhtään mieleen, mikä tehtävä tämä on. Mulla on yksi tietty tehtävä, minkä mä muistan todella hyvin tän Trevorilla, ja se on se O'Neillsit. Sen tehtävän muista. Se oli kyllä siisti, se ainakin se tehtävän loppuosa siitä. No, en spoila mitään, jos joku ei ole vielä kattonut tätä tai tiedä, mitä tässä pelissä tapahtuu. Ihmettelen kyllä. Veikkaan kyllä, että suuri osa ainakin tietää, mitä tässä pelissä tapahtuu. Aha, tää on lukossa. Miten mä pääsen tonne? Vai hetkonen, oliko se muuten justiinsa? Se oli just toisella puolella. Tuo kartta vähän näytti sille, että se olisi tällä puolella. No just siihen tolppaan. Kaikki tämä tila ja sä ajat just peruna tolppaan. Ei. Sanonko mä, että Chefin tehtävä? Tää on tää Chinese tehtävä siis. Mä en oo varma, että sanonko mä Chef. You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly, Wallace. You're damn right! Chang, spreadsheet. Let's head outside and talk terms. La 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 la! Quite in! Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight. And I think I've proved that my organization is a reliable supplier. In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn axe. I'm afraid we want to go down a different path. What? We want to explore other opportunities. 坏家伙，坏死了！要不要我帮你放松一下？ Shut the fuck up! Our boss, Mr. Chang's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer. And
weapons trader. All right, so I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me you're sorry. Who are you working with? Hmm? Who? I'm not at liberty to say. Oh, no, no, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh? Yeah. You shitting me? No. Because those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them! What? Go to... Aha, yeah, tää oli just tää tehtävä, mistä mä äsken puhunkin. Okei, tää tulikin näin äkkiä tämä O'Neill-veljesten tehtävä. Meikä vaan selittää, että joo, mä en spoilaa mitään sitten kun päästään joskus tähän tehtävään, mutta mehän päästään heti nyt jotain tehtävää. 2 kilometriä, oot sä tosissas? Mä ei se nyt niin paljon oo. Kun vaan painetaan kaasu pohjaan. Nastalautan ja mummot hautan, ei mummoja. Oho, ha! Ja tää on mun mielestä sille, aha, okei, okay, mä en sano vielä mitään. Fuck you! Trevor, it's business! That wide-eyed idiot was mine! It's business, fella! You wanna discuss it? We're at the farm. Ernie, Earl, Walton, Wynn, Dale, Doyle, Daryl, Dan, all of us. Start writing those names on tombstones, cause I'm on the way to your lab and we're gonna see how much of a family meth business you got when I'm done! They're dead, all of them, inbred hillbilly twats! Siis mä oon pitänyt aina tästä tehtävästä, kun etenkin se loppuosa tästä. No niin. Niin, mitä mä olin sanomassa, että... Hetkonen, joo. Niin tää on silleen mukava, kun tää ohjaaja aina, kun vaikka vaihtanut Trevori, niin tämä ohjaajan pallaan niin kuin silleen tulee semmonen oranssi valo tähän. Ja jos pelaa Franklinen, sitten tulee vihreä valo ja sitten Michaelilla sininen valo, että riippuu tietenkin aina pelleistä, jossakin on erilainen valo tässä. Muuten se on sitten perussininen. I just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect it. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas. Oh, how many brothers you got, you inbred freak? Joo, sulla on pikkasen liikaa. Kattokaa tätä sniper rifle. Meillä on pinkki sniper rifle. Okei, mulla on vaimeneet, että kuuleeko ne, jos mä ammun. Ai. Ne kuoli sinne, ne kaksi. Otetaanpa tosta vaikka nuo kaksi. Ja siitä niin... Aha, mitä ihmettä? Osuinko mä kiikareihin vai mihin mä osun? Taisin ehkä osua. Etkö ne tossa? Noin, jalka ja ne näki mut. Ihan sama antaa tulla vaan O'Neill sit. Here I come, you pricks! I'm gonna kill you! Aha. Hei, älä lataa, voi hemmetti, kun tää alkaa lataamaan. Aha. Miks tää ampuu näin hitaasti? Mitä ihmettä? Oh, come on, no. Oh. Mähän muuten feilaan, vaan tätä mennä. It's over 9000! Ha? Kierrät sä siellä? Yritsit kiertää mun selkää. Noin, sitten... Sitten vaan sisällä ja pistämään veljeksi ja alas. Päädä.
Missä ihmeessä se oli? Okei, haulikko valmiina. Sisään vaan. Mä yleensä oon eksynyt tähän kämppään, että mistä mä pääsen alhas, niin... sai justiinsa. Minkä? Hei, voi hiilotti. Ladataan. Onneksi tää sentään vähän, että regeneraa näitä helttejä. Juu, moro! Ou. Nyt... Piki! Teillä on muutama veljes alhaalla. Tuleeko se? Mä näette, että tossa nurkan tak... Aha. Onneks nää näkyy sen tässä kartassa, nää viholliset, niin saa edes jotenkin. Selvä. Okei, meikä tulee. Suoraan käteen. He's coming this way! No niin, sitten meidän pitää vaan löytää se labra. Ah, katohan löysin mä viimekin. Siis oikeesti oliko tää näin helppo? Pyörähdys ja no niin, bensaa vähän. Polttaan koko paikka maan tasalle, koko labra. No niin. Sitten meidän pitää mennä vaan tätä reittiä. Jos yksikin piste jää, niin tää on feilattu. Joka on silleen, että pitääkö tää nyt niin tarkkailla, että mennä tätä just tätä reittiä. Kohta päästään loppuhuipennukseen. Koko kämppä poltetta ja räjäytettä ja voi ruumiita vaan jää tänne. Ja ne muut O'Neillit vaan meni tapaamaan niitä mitä liian Chinese-tyyppejä, mitä nähtiin tuossa tehtävä alussa. Mitäs ne sitten sanoo, kun koko kämppä on palannut maan tasalle? No niin, sitten mennään tästä näin. Ja no niin. Shoot the gasoline trail to ignite it. Nyt lähtee. Cool guys don't look at explosions. Ja Trevor ei kato. Minä katson, koska I am not cool. Siis tää on niin silleen, että cool guys don't look explosions. Ja siinä on sopivasti mönkkäri tossa. Mikä yhteensattuma oi, että tuo... Mukavaa. Get away from the farmhouse. Siellä se palaa. Varmaan nyt ne muut O'Neillit, mitä on jäljellä, niin vihasi vähän. Näkyy tänne asti, kun tuo palaa tuo talo. Mission passet. Crystal Maze. Okei. Missä mun puhelin? Tossa. Mä katon äkkiä ajastin, että mitä meillä on vielä aikaa tässä. Me voitais tehdä ehkä joku. Mikä tuo? What is that? Onko tää... Joo, tää on tikaa heittoa. Mutta mä voisin tehdä niin, että me ei tehdä enää mitään muita tehtäviä, että me mennään vaikka tänne ja tehdä jotain kuljetuksia nyt tämän loppuajan, niin saadaan joku 30 minuuttia tästä videosta. En mä nyt ala tekemään mitään muuta tehtäviä. Tätä myös tarkoitin. Tätä ei mä just tarkoitin. Täällä on Trevorin tehtävä. Mä en voi tallentaa ennen kuin mä teen tämän tehtävän. Ja tuo tehtävä taas olla silleen, että me lähdetään Los Santosia kohti. Jos mä oikein muistan sen. Why? Noniin. Pitäisikö mennä lentokoneella vai... Paljonko mä saan enemmän? Saanko mä tosta vai... Sitten tällä lentokoneella menossa.
No mä voisin mennä tällä itse asiassa, niin tässä meni kauan. Trevor! T! Hey, T! You there? Do you just sit on that radio all day? I just got a tip-off. The Salvadorians found out about a drop we're getting near the docks. You gotta get there, quick, T, or we're gonna lose the package. Okay. Where are these clowns gonna get the message? Try to boat dogs. Oh, kiire, kiire. Me tulee justiinsa meitä vasta. Siinä ne on. There they are. The bastards are incoming, Oscar. Oh. Ei, come on, just siihen kiveen sitten. Hei. Mä muuten renkaat. Ette saa sitä pakettia. Oh, come on. Ai, pystyisikö... Saanko mä kerättyä sen, vaikka mä ajan vaan siihen paketti? Okei, mä siis saan pelkästään ajamalla siihen, niin mä saan sen paketin. Ihan hyvä. Onneksi mä en feilannut tätä sentään tätä tehtävää sille, että jos ne saa paketin, niin se on mission over. Mä en saa mitään sitten. Tästä olisi varmaan saanut kultaa sillä tavalla, että jos sä meet niinku, jos sä saat eka sen paketin napattua. Veikkaisin. Ihan varmasti on semmonen. Pakko olla. Voi hiivatte. Ohja, minähän kadotan nuo helposti. Tulkaa vähän lähemmäksi, niin... Mitä sä teet? Okay, competition's been eliminated. Phillips style. Nice work. A nice work. Olen saanut pikkusen lisää rahaa tähän. Bosset, ground traffic. Okei, siis tästä ei näköjään voi saa niinku bronssia tai kultaa tai hopeeta ja kultaa. No, toiset 5 000 meillä. Ja meillä on sitten semmonen sopiva paikka lopettaa. Ja sitten me jatketaan ensi kerralla sitten tällä Trevorin tehtävällä. Että sinne mennään seuraavaksi. Mä en näköjään voi tallentaa, että mun pitää vielä tuo tehtävä ainakin tehdä. Tänne vielä tähän putkeen, että jätkää tykkäys, jos piditte videosta, tilakkaa kanava, jos kiinnostaa monipuoliset pelailut, kaikenlaiset läppipelut, mutta tänne tulee, laittakaa ihmeessä myös ilmoitus, kun pelaa sitten ilmoituksena uusista videoista, ja käykää katsomaan tuolta alta kuvauksesta linkit meikä Instagramiin, Twitteriin, ja niin edelleen. Meikäläinen oli Temetys, kuten aina, ja nähdään ensi kerran sitten, kun jatketaan GTA 5 läpipeluuta, se on sitten vaan mun puolesta, että moi moi!